Tervetuloa katsomaan ensimmäistä videotani, jonka olen nauhoittanut myös suomeksi. Tämä on nyt Haukilahden vesitorni, joka sijaitsee yllätys yllätys Haukilahdessa Espoossa, Suomessa. Tämä on tämmöinen UFOn näköinen vesitorni, joka sisältää noin 4100 kuutiometriä vettä maksimissaan. Se on suurin piirtein puolet Espoonlahden vesitornista. Kiinnostavaa tässä paikassa on, niin kuin tuossa parkkipaikan näkee, niin tuolla on oikeastaan ravintola tuolla ylhäällä nimeltään Haikaran pesä. Ja en ole itse siellä käynyt, eli kommentteihin voi kirjoittaa, onko se hyvä ravintola vai huono ravintola vai ihan keskiverto ravintola, mutta minkä pystyy sanomaan aika varmasti, niin maisemat on ainakin vallan mainiot. Tämä vesitorni on myös tälleen niin kuin maiseman näkökulmasta aika mielenkiintoinen, koska itse näin esimerkiksi Linnanmäeltä tämän vesitornin. Aika pieni se silloin on, mutta kuitenkin ihan selvästi pystyy näkemään sen ja näitä tämmöisiä maamerkkejä, jotka näkyy noin kauas, ei ihan kamalan montaa ole. Tässä video loppuu ja tässä lennellään Haukilahden venesatamaa kohti. Nauti maisemista ja mukavaa päivänjatkoa. Moikka!